Nyt tulee tämmönen putous, munka, putous, jakso 3. Jota skippasi kotisohvaa, myöhemminkin ehti lepää. Tämä minä tiedän! Voi kuule, tämä on se Robinin biisi. Se on Robinin biisi, minä olen fanittanut sitä Robinia vaikka kuinka pitkään. Minä haluan laulaa tämän bändin nyt vaan. No niin, lähtee! Ja viituu ja sinne päin! Hei! Jäädä himaan jumittaa, joten hei! Tehdään mitä huvittaa. Missä näen, missä on tänään puukka? Puukka! Missä näen, missä on tänään Herra Jesta! Robini! Onko se eturivissä Robini? Tule tänne nyt! Tule! Voi että! Tämä on minun haave! Ai kauhistus! Nyt! Hei! Heikki se Jamo! Terve! Hauska tavata! Mitenkäs se nimmari nyt? Olisiko nimmari?